Niin siis kattokaa. Niin tässä on siis tähän, tiettekö te, tohon, tiettekö siellä tommonen polku meidän mönkijälle. Että se voi ajaa siitä, että se tulisi niinku tähän ja sit... Au hitto. Mulla tippuu vesipisara keskelle mun päätä. No, ei se satu, mutta se tuntuu ällölle. Se on kylmä. Siis kattokaa minkä näköinen täällä on ihana tämmönen. Oja. Mutta siis tämähän menee yhteen mettään. Voidaan tehdä siitäkin se video, kun me mennään sinne. Me löydetään sellainen puru sieltä. Niin. Tai itse asiassa te näette, kun me myös ratsastaan. Voidaan me jatkaa sitä mettää pidemmälle kuin ikinä ennen. No voidaan me. Mut siis tähän niinku tulisi se. Että tähän siis jää tää polku. Tossa on tämmönen. Te näette meidän talon nyt. Niin. Tossa on meidän pikkukenttä, tossa on meidän iso kenttä, tuolla on meidän hiekkakenttä. Ja no Tossa muut on tulee... talo. Tossa meidän talo. Tommonen ovi. Meidän talohan olisi hieno, jos tää niinku olisi